Meditaatio 1. Keho ja hengitys. Tämän lyhyen meditaation tehtävä on auttaa sinua asettumaan ja juurtumaan tähän hetkeen. Asetu mukavaan asentoon, joko makaamaan alustalle tai matolle, tai istumaan tuolille, jakkaralle tai meditaatiojakkaralle. Jos istut tuolilla, laita jalkapohjat lattiaa vasten, älä laita jalkoja ristiin. Anna selän olla pystysuorassa, ryhdikkäässä asennossa, joka tukee pyrkimystäsi olla hereillä ja läsnä. Asentosi on arvokas, mutta mukava, ei jäykkä eikä jännittynyt. Jos olet makuulla, älä laita jalkoja ristiin, anna jalkaterien kallistua kevyesti ulospäin. Aseta käsivarret suoriksi kehon suuntaisesti vähän matkan päähän vartalosta. Anna silmien sulkeutua, jos se tuntuu mukavalta, tai laske katseesi alas. Suuntaa huomio siihen, miltä keho tuntuu, kun se koskettaa lattiaa tai muuta käyttämääsi alustaa. Tutki näitä aistimuksia hetken aikaa. Suuntaa nyt huomio jalkoihin niin, että kummankin jalan ja nilkan keholliset aistimukset ovat huomion keskipisteessä. Mitkä tahansa ja kaikki tuntemasi aistimukset hetki hetkeltä. Huomaa, kuinka aistimuksia nousee tietoisuuteen ja katoaa siitä. Jos aistimuksia ei ole, huomioi sekin. Se ei ole ongelma. Emme yritä synnyttää aistimuksia, vain huomioida ne, jotka jo ovat olemassa. Anna nyt huomion suuntautua laajemmalle alueelle kehossa. Ensin sääriin, sitten polviin ja lopuksi koko jalkoihin. Huomiosi on nyt molemmissa jaloissasi. Anna huomion nousta lantioon, lonkkiin, alaselkään ja alavatsaan. Sitten kohti rintaa ja selkää ja hartioita. Ja pane merkille kaikki kehossa tuntemasi aistimukset. Suuntaa nyt huomio vasempaan käsivarteen ja sitten oikeaan. Anna sen liukua niskaan, kasvoihin ja päähän, kunnes koko keho on tietoisuutesi kohteena. Anna aistimusten olla sellaisia kuin ne ovat. Älä yritä hallita niitä, äläkä toivo, että ne olisivat erilaisia kuin ne ovat. Suuntaa nyt huomio keskivartaloon, aistimuksiin palleassa, kun hengitys virtaa kehoon ja kehosta ulos. Pane merkille, kuinka kehon aistimukset muuttuvat hengityksen mukana. Jos tahdot, voit nostaa käden vatsasi päälle ja tunnustella sen liikettä hetken aikaa. Tiedosta hengityksesi ja sen herättämät aistimukset koko sisäänhengityksen
ja koko uloshengityksen ajan. Älä yritä hallita hengitystä millään tavalla, anna sen vain virrata itsekseen. Ennemmin tai myöhemmin saatat huomata, että mielesi on harhaillut pois hengityksestä ajattelemaan, suunnittelemaan, muistelemaan tai uneksimaan. Kun niin käy, sinun ei tarvitse arvostella itseäsi millään lailla. Pane vain merkille, minne mielesi vaelsi, ja ohjaa se sitten lempeästi takaisin hengitykseen. Tee harjoitusta nyt hiljaa itseksesi. Kun mieli lähtee harhailemaan, suuntaa huomio aina takaisin hengitykseen. Ja muista, että hengitys on aina läsnä. Se auttaa sinua palaamaan takaisin nykyhetkeen, kun jokapäiväisen elämän kiireet hajottavat huomiosi ja sekoittavat ajatuksesi. Hengitys on mielesi ankkuri, hiljaisuus ja rauha.